No niin, moro. Moro ihmiset. Tiedättekö te tosiaan sen Bud Buttersin sieltä South Parkista, niin meikä näyttää ihan Buttersilta sitten. Mä ajattelin tosiaan niin tuo, että nyt olisi pyökkipäivä. Tehdään jotain ja pyökataan ja sit testataan kans. Testataan täällä vessassa. Flandria Remilia tosiaan siellä pöntöllä nyt tarpeillaan ja meikä laittaa, että se pyykki tulee. Saadaan tääkin homma sit tehtyä ja... No mä en edes sano sitä sanaa, kun mä olen puhunut siitä niin paljon nyt viime aikoina, että parempi olla varmaan vaan sanomatta nytte. Ja tehdä sitten sitä, kun sen aika tulee. Se on nyt tosiaan hyvä laittaa nää pyykit tästä tulee ja sit varmaan vielä tehdään myöhemmin semmonen ripustamisvideo. Ripustamisvideo tehdään vielä pyykeelle sitten ja... Eli ihan tämmöstä arkipäivästä jonne joutavaa touhua. Perseessä on reikä. Niinhän siellä on. Niinhän siellä on. Kun on tullut istuttua niin perkeleesti. Sitten pyykinpesu nestettä. Millais teidän lauantai siellä on lähtenyt käyntiin, että pistäkää vaikka pyykit tulee nyt sitten. Ihan tämmöstä arkipäivästä tää elämä nyt taas tässä on, kun kerran on tämmöstä odottelua. Tää on niinku waiting roomi, tiedi tää touhu. Tää niinku waiting roomi tosiaan. Mut ei mitään muuta kuin kaikkea hyvää kaikilla, niin kuin täällä tykätään sitäkin kokea sitäkin asiaa, että näinhän se menee. Näinhän se menee se asia. Ajattelin tuossa kahvit vielä keitellä tässä niinku päiväkahvit, mutta tuo... Sitä ei nyt sit videolla näy, mutta hei, me testataan uutta kuvakulmaa tähän elämään. Niin. Tosta se menee päälle. Ei jysäytetä sitä vielä käyntiin, kun testataan ensin ja sit, niin kun, sit, kun käynnistetään, niin sit omaiset on sit nähnyt, niin voi pistää sit päälle, kun on testattu. Mut ekaks testi. Forest Fruit Black Tea. Eli mitäs Forest Fruit Tea, metsähedelmää siinä nyt, mansikkaa, marjaa, pähkinää. Ties mitä nokkosta siinä nyt ikinä onkaan, niin semmonen testataan tässä ja tällä kertaa. Tällä kertaa olen antanut sen muhia täällä jonkun aikaa. Ja hajun voi periaatteessa siis ottaa ihan tästä purnukasta, että ei sen sen kummempaa tarvi olla, että tästä vaan ja ihan tästä lasista voidaan ottaa tää haju. Thank you.
Mä otan tää vitamiinia tosiaan, vitamiinia ottamassa. Musta tee miinus, niin se on 4-5, automaattinen 4-5, se oli nopea testi. Tai aina tulevaisuudessa testataan myös nämä tuotteet tällä tavalla, että anna sen ihan oikeasti olla tuolla jääkaapissa hautumassa jonkun aikaa. Haju on ihan vitone, ei kai tässä muuta. Kuka nyt ei pitäisi vadelmasta ja mitä musta herukkaa siinä oli, niin kuka nyt ei niistä pitäisi. Tämähän on ihan vitosen kamaa. Oikein hyvää. Taitaa olla ihan 5 melkein, mutta musta tee miinus 4-5. Ja mitä mä tähän saatto sanoa, että nyt sanoisin tähän Jonnin juotavaan lyhkäseeseen pyykit tulee videoon, niin mä sanoisin saatto sanoiksi nyt varmaan semmoisen asian, kun että mä sanon itselleni tässä saatto sanat ja muille saatto sanat, ja mä sanoin sit mä varmaan itselleni tässä semmoiset saatto sanat, että jos se pelaaminen maistu, niin ulos tai kirjaa lukemaan, muuta neuvoa ei tule. Ja sitten muille mä sanon, että kaikkea hyvää juuri sinun lauantaihisi. Nyt on lauantai, päivät kuluvat tässä näin ja kohta hyvää kannattaakin sit ottaa. Näin. Ja mä keksin, että jos mulla olisi jotain asiaakin oikein tossa nyt sitten, niin katsotaan, täytyy kuivumaankin pistää. Niin totta kai se täytyy videoida, kunhan mä ilman videoa saa näitä asioita tehtyä. Mut hei, kaikkea hyvää juuri sulle!